Päivä. Minkälainen homma täällä, kun on erikoisen näköinen auto täällä? No sen näköinen auto. Se on sen viimeinen auto. Niin just. Onko tää jo yksityiskäytöllä oleva auto vai? Niitä kertoo. Niin just, niin kyllä kyllä. Kyllä kyllä. Ei, kun vaan katsottiin tuossa, että huvittavan näköinen tilanne, kun poliisi kiskoo poliisiauton näköistä vehkeistä kilipiä. Joo. Edustus tosta auto. Joo. Mites tuota, niin sehän ei vissi ole tuommoinen systeemi katolla, niin sehän ei ole vissi yksityisauto, sehän ei ole laili. Ei, se ei saa erehyttävästi koskaan poliisiautoa. Se muistuttaa kyllä poliisiautoa. Niin just. Kyllä. Sehän periaatteessa jos tuota, ottaa tuon telineen katosta pois, niin entä sitten? Niin just. Se lähti varmaan sen tähden sitten kilive pois. Joo. No. Mistä? Saattaa olla kyllä vanha poliisiauto tuokin. Mistä sitä tietää? Se ei voi olla näyttää niinku sinun tuota vanhaa viimakoita. Joo, joo. Okei. Okay. Sehän tämän näköinen vehe löytyi täältä. Tää malli on prima. TK007. Näyttäis olevan vanha poliisi, että tuossa menee maaliraja. On kyllä veikeän näköinen kampeen. Vai että on liikaa poliisiauton näköinen, niin sen takia ja lähtee kilive pois. Onkohan siinä ollut joskus silleen, että... En tiedä, tämmönen pitäisi jostakin saa. Tää on vissi ihan virallinen systeemi. Ja näyttäis olevan tyyppi hyväksynyt. Pereira Signal Vama. Se on ihan aion näköinen systeemi.